Yön raskaan katsojat, besta tittareet, tervetuloa jälkiliukkaille, jos muista termiä tästä ohjelman jälkipuolisesta osiosta kehtaa enää äskeisen elokuvan jälkeen käyttää. Joka tapauksessa seuraavan 3 vartin ajan keskustelemme täällä studiossa Anna Kontulan ja Tunna Milanoffin kanssa äskeisen elokuvan herättämistä teemoista, mutta täytyy myöntää, että tällä hetkellä jauhot ovat suussani pitkälti, nimittäin aivan äärimmäisen raskasta katsottavaa hetkettä, ja tämän tunteen kanssani jakavat myös useimmat twiittailijat, joita olen tässä seurannut. Niin, Doc Venture siis läsnä sosiaalisessa mediassa edelleen. Olkaa hyvät osallistua keskusteluun. Pistäkää kysymyksiä tänne. Kanavat löytyy yle.fi/docventure. Vai mitä? Pisti vähän hiljaiseksi. No, pisti todellakin, mutta oltiin aika asian ytimessä. Ennen kuin mennään eteenpäin, niin sä oot tuonut tänään päivän safkan tänne. Minkälainen maustehässäkkä tänään? Täytyy sanoa, että nyt ei tee hirveästi mieli syödä eikä juoda, mutta täytyy sanoa, että toivoisin, että voimme tän illan aikana mennä tästä varsin raadollisesta seksin näkökulmasta toisiinkin näkökulmiin. Ja sen vuoksi toin teille, hyvät ihmiset, afrodisiakkia. Tietenkin aloitamme klassikolla. Yes. Eli champagnealla. Aitoa, se on mahtavaa. Voisitko aukasta Villegard Salmonen Blue Rosé? Erittäin kovaa tavaraa, tietysti klassikko kamaa afrodisiakkina. Meillä on chili-suklaata. Suklaa ja chili molemmat ovat toimineet varsin mainiosti tunteita herättävinä muonina. Ja täällä sitten eräs erikoisuus, nimittäin osterit. Onko ennenkin maistunut afrodisiakkina osterit? En, mutta mä oon lukenut niistä, kun suklaa ja skumppaja tuli, niin se täytyy olla se kolmas siellä. Niin, nyt on nimittäin aikamoista kontrastia myös elokuvassa nähtyihin maailmoihin. Maistuuko siitä huolimatta? Mä luulen, että mä aloitan tuolla lasilla, niin mä mietin vielä vähän. Selvä, mä aloitan tällä, niin päästään. Mutta on niin aika töykeet vetää täällä tommosen. Joku kysyi tuossa äsken, että oliko elokuva köyhyydestä? Kertoko elokuva enemmänkin köyhyydestä? Ja täällä me vedetään champagnea ja ostereita. Aika härskiä. Mainittakoon muuten, että nämä ovat siis luonnollisesti kasvatettuja ostereita Normandiasta, Utah Beachiltä, eli WWF:n kalaoppaan. Kiin hyväksymiä. Antaa paremman oman tunnen. Tämä antaa nyt paremman oman tunnen, mutta meillähän on myös käynnissä siis lihaton lokakuun aktivismi Doc Venturella, eli ympäristö, eettis- ja terveyssyistä olemme kieltäytyneet lihasta lokakuun aikana, ja itse olen kuitenkin sallinut itselleni meren elävät, koska olen väsykkä. Mutta niin, tästä ehkä tulee kaikista eniten mieleen. Mä kaadan tässä champagnea, me katsottiin tuossa äärimmäistä. Teet sen iPadin päällä. Oho, äärimmäistä kurjuutta ja köyhyyttä, että todellisuuksia on miljoonittain. Ja tää oli ehkä yksi isoin juttu, joka tästä jäi mieleen. Mitä sanotte tähän? Niin. Hiljaiseksi vetää edelleen. Otetaan kuitenkin. Hei, hienolle elokuvalle. Kippis. Niin, mä oon tässä teidän traumatisoitumistanne seurannut tämän elokuvan ajan, mutta mä en kokenut tätä kauhean raskaana. Et kun niin kuin etukäteen hehkutettiin, että jaksaakohan sitä katsoa, niin ajattelin, että sieltä on tulossa jotain paljon hevimpää, mutta tämä kertoo pääsääntöisesti niin kuin ihmisistä, jotka ovat köyhiä, jotka ovat sattuneet syntymään naisiksi ja koittavat näistä pelimerkeistä käsin järjestää elämänsä sillä tavoin, kun se on ylipäätään mahdollista. Tämä on ihan totta. Kyllä kieltämättä näihin syntyy aika voimakas myötätunnon kokemus katsojalle näihin elokuvan päähenkilöihin. Ja aika monelle myös näytti syntymään sosiaalisessa mediassa vastareaktio elokuvassa nähtyihin mieshenkilöihin. Oma suosikkini oli Meksikossa omaa piiskaansa autossa yksin itselleen kehuskeleva pullukka. Mielenkiintoinen hahmo, ihan kuin olisi suoraan käsikirjoitettu repliikit jostain Tarantino-leffasta. Mutta niin, Bangkokista aloitettiin. Oot sä, Anna, vieraillut Bangkokissa bordelleissa? Ootko nähnyt siellä seksityötä? Mä oon käynyt parissakin bordellissa ja sit tällaisissa yleisön viihdytysravintoloissa, joissa seksillä on ollut keskeinen osuus myös. Oon nähnyt naisia, miehiä ja
Mä oon aika varovainen silloin, kun puhutaan niin seksistä vierassa kulttuurissa, kun mennään semmoiselle alueelle, jossa niin kuin ylipäätään ei tunne kauheasti siitä, miten ihmiset elämänsä järjestää, millaisia merkityksiä he antaa asioille. Mutta kyllä se antoi perspektiiviä myös niin näille suomalaisille tai Suomessa toimiville niin, tai hierontapaikoille, joiden palveluvalikoimaan kuuluu seksi. Niin, täällä sosiaalisessa mediassa on todella kuumana käynyt. Täällä viestitetään muun muassa, että antropologi Laura Augustin, onko sulle tuttu? Joo. Hänen mukaansa taimaalaisten seksityöntekijöiden mielestä ihmiskaupan vastaiset toimet ovat heidän suurin ongelmansa. Joo, siis kysymys ei ole varmaan pelkästään taimaalaisista, vaan että ylipäätään niin eri puolilla maailmaa monet seksityöntekijöiden omat järjestöt ja omat aktiivit äänet, niin suhtautuu aika kriittisesti tällaiseen ihmisoikeusteollisuuteen, jossa ihmiset ansaitsee leipänsä sillä, että tuottaa informaatio toisten kurjuudesta ja sitä kautta kerää rahaa siihen, että he voivat toimia hyvinä ihmisinä ja pelastaa toisia. Ja seksityöntekijät on kauhean ihana kohde siihen, koska kaikkihan, erityisesti jos ne on alaikäisiä vielä tyttöjä, koska kaikkihan me säälitään niitä ja niihin on helppo rakentaa semmoinen toiseus. Ja ne on myös ihmisiä, joilla usein on hyvin vähän mahdollisuuksia itse tulla niin kuin puhuun, että hei, mä en halua, että mua käytetään niin kuin tällä tavoin. Että se, että asema on monella lailla alisteinen, pelimerkkejä on vähän. Ne, mitkä on käytössä ja ne harvoin kantautuu niin niihin paikkoihin, joissa sitten niin kuin niitä lukuja, mitä sä ennen dokkaria niin, esittelit. Niin, sä mainitsit nämä mun mainitsemat luvut tässä ennen elokuvaista, jos oli nimenomaan jonkin YK-järjestön tilastoista muistaakseni. Joo. Tästä on jo sen verran aikaa, ihan tarkkaan muista, mistä mä lähten, mutta sä heti kritisoit, että ne ei välttämättä pitänyt edes mietipä nyt ihan järjellä se, että kuka on käynyt laskemassa ne kaikki maailman seksityöntekijät ja sitten erottaa niistä, että nämä ovat ihmiskaupan uhreja, nämä ei, niin nämä luetaan tilastoihin ja nämä ei. Kuka on laskenut ne ihmiskaupan uhrit maailmassa ja sitten tehdä arvion siitä, että nämä on nyt työperäisiä, on näin ja näin monta prosenttia. Siis mihin tällaisilla liioitellulla tilastolla pyritään? No, ne on poliittisia työkaluja. Et pitää muistaa, että ihmiskauppa on oikeasti vakava ongelma. Siihen liittyy ihan hirveitä tarinoita, hirveitä tragediaa, mutta se on myös tällaisen poliittisen hallinnon väline, sillä perustellaan erilaisia poliitikkoja niin ympäri maailmaa, muun muassa Suomessa, että sitä käytetään myös härskisti hyväksi. Niin, sä olet ollut itse raportoimassa ihmiskauppatyöstä YK-siirtolaisjärjestölle, eikä näin, Moldovassa. Joo, me tehtiin semmoinen pieni selvitys siitä, että mitenkä ihmiskauppatyötä pitäisi tehdä välttääkseen nämä erilaiset sudenkuopat, mitkä siihen liittyy Moldovassa sen takia, että Moldova on Euroopan ihmiskaupan suurvalta, tai oli siihen aikaan, kun me tehtiin sitä, että sieltä katsottiin lähtevän enemmän ihmiskauppattuja kuin mistään muualta Euroopasta väestöön nähden. Millaisia tuloksia tulitte, että mitä pitäisi tehdä toisin? No siis, kun meillä toistellaan jatkuvasti sitä, kuinka ihmiskaupan uhreja on niin vaikea löytää, niin totta kai niitä on vaikea löytää, kun siis ihmiskaupan uhrit ei ole mikään niin kuin selkeä muusta maailmasta erillinen blokki, joka niin kuin odottaa siellä vaan, että joku avaa sen kellarin oven ja katsoo, että täällä ne on ja sitten ne pelastetaan. Että se homma ei toimi niin, vaan ihmiskauppa esiintyy yleensä paikoissa, joissa esiintyy vähäisempiä alistamisen muotoja ja niin kuin siirtotyöläisten ammateissa tai heidän sellaisissa paikoissa, joissa niin harmaata taloutta on paljon tai paikoissa, joissa ihmisillä ylipäätään esiintyy paljon köyhyyttä ja puutetta ja erilaisia ongelmia. Ja nyt kun länsimaat ne haluaa
vastustaa ihmiskauppaa, mutta ne ei halua keskittyä esimerkiksi niin kuin suuriin rakennustyömaihin, joilla saattaa olla ehkä 1000 ihmistä töissä, joista 3 on vaikka ihmiskaupan uhreja ja ne loput on sitten eri lailla niin kuin hyväksikäytettyjä, mutta ei kuitenkaan ihan täytä ihmiskaupan kriteereitä, koska kysymys on niin isoista taloudellisista eduista. Niin sit ihmetellään, suljetaan että silmät ja katsellaan niitä yksittäisiä seksityöläisiä siellä ja kiinnittää esimerkiksi. Hei, tähän väliin voisi mennä katsomaan ohjaajan haastattelun. Me saatiin nimittäin ohjaaja langan päähän Skypen kautta. Hello, hello. I'm a little bit bright, maybe. I should look. In a way, it looks good, actually. Michael, why did you want to make this film, Horse Glory? Prostitution was a very interesting field for me because I've heard so many things about it, and I tried to make it in a different way, to approach it like natural, to approach it like not with a lot of preoccupations, not to approach it with a lot of issues, like just meet the woman and see what this kind of life is all about. So that was my main goal earlier. And there is horrible things happening there, but on the other hand, there is also like joyful things happening there. Like in Bangladesh, it's a very male society. A woman hardly can go alone into the streets. Right. Also with youngsters, they cannot have a sexual life. They cannot have, you know, a girlfriend. Right. They either marry or they have no sex. So actually, these dealings and wheelings are, in a way, the outcome of that kind of repressive society on the whole. If a girl is on the street alone and you can just sell her to a brothel, that's sort of not, in the least, the fault of the girls who do that, but, you know, that the rules that are made. So the brothel you see in my film is actually a real female society or a female ghetto in a totally male-dominated society. And the only chance that you make it fair for the women as well as for the customers is to establish it in a good way. So I'm for something like fair trade brothels. And criminalizing it one way or the other is insane, I think. Thank you very much. Happy trails. Okay, bye-bye. Thank you for your time. Bye-bye. Siinä siis elokuvan ohjaaja Mikael Glavogger Itävallasta. Millaisia ajatuksia ohjaajan kommentit herätti tutkijassa, Anna? Niin, siis musta olisi tärkeää, ja se musta oli tämän niin kuin elokuvan vahvuus, että jos sitä katso tarkasti, niin siellä näki ihmisiä tanssimassa ja nauramassa yhtä lailla kuin ihmisiä itkevässä ja tappelemassa keskenään. Ja semmoista meininkiä elämä pääsääntöisesti on suurimman osan aikaa. Näin on jopa kolmannessa maailmassa meidänkin kokemusten mukaan. Asiat ei ole aina niin yksioikoisia kuin mitä ensimmäisenä tulisi mieleen. Joo, siis mun oma kokemus, kun olen haastatellut seksityöntekijöitä kuitenkin sekä Aasiassa, Afrikassa että Euroopassa, on, että vaikka nyt sosiaalinen media on sitä mieltä, että tarinoita on miljoonia, niin varmaan yksilöllisiä tarinoita on, mutta seksityöhön liittyy tiettyjä semmoisia lainalaisuuksia, jotka yllättävässä määrin sitten toistuu yhteiskunnasta toiseen. Ja oikeastaan ainoa iso ero siinä, että millaisissa oloissa ihmiset on, niin liittyy yleensä ottaen maan köyhyyteen ja naisen asemaan siinä kulttuurissa. Että kaikkein paras tapa parantaa seksityöntekijöiden asemaa näissä bordelleissa on parantaa naisen asemaa näissä yhteiskunnissa yleensä. Esimerkiksi täällä Bangladesissa niin bordelliin päätyy paljon nuoria naisia, jotka pakenee pakkoavioliittoa. Et ei he pidä sitä ihanteellisena ratkaisuna ja seksin myyminen tarkoittaa, että heillä ei ole mahdollisuutta perheeseen ja sellaiseen elämään, mistä aika monet nuoret tytöt sit haaveilee. Mutta he pitää sitä kuitenkin parempana vaihtoehtona kuin pakkoavioliittoa ihmisen kanssa, josta,
tai että kokevat, että se antaa heille niin kuin enemmän vapautta. Ja nämä on hirveän vaikeita kysymyksiä. Kyllä, kyllä. Niin, sä puhut nimenomaan seksityöstä, etkä prostituutiosta. Pitäisikö sun mielestä seksityö nähdä työnä siinä, missä muunkin työ? Siis joo, mä oon yhtä mieltä kansainvälisen työjärjestön kanssa, joka suositti jo 20 vuotta sitten, että seksityöntekijöitä tulisi kohdella siinä, missä muitakin työntekijöitä, niin työn käsitteen alla. Jo pelkästään sen takia, että aika monet niistä oikeuksista, joita seksityöntekijät on vailla, niin on kuitenkin työntekijöiden oikeuksia. Ihmisten mahdollisuus puolustaa itseään ja liittoutua ajaan itselleen parempaa elämää, niin on pitkälti kiinni siitä, että pääsevätkö he työntekijän kategoriaan. Mutta mä en kannata esimerkiksi bordelleja, en edes reilun kaupan bordelleja, niin kuin tämä elokuvan ohjaaja kannatti, niin Suomen olosuhteisiin. Et bordelliin liittyy aina se, että siinä on se joku, joka vetää välistä. Oli se sitten valtio, taikka parittaja, taikka kuka se taho onkin. Ja musta erityisesti seksityössä, mutta toivon mukaan mahdollisimman monessa muussakin työssä, niin olisi hyvä, että työntekijä saisi itse sen palkan siitä, mitä tekee. Niin, Suomessa tietysti seksityön harjoittamiseen on aika paljon enemmän mahdollisuuksia tämmöisenä itsenäisenä ammattiharjoittajana, mutta aika monet varmastikin seksityössä kokee, että he eivät sitä pysty tekemään niin. Onko, muistaakseni olen lehtitietojen perusteella lukenut, että olisi yksi, joka olisi virallisesti seksityöntekijänä ammattinharjoittajana. Lehtitiedot on kyllä väärässä, kun mäkin kuitenkin 4-5 tiedän ja munkin tai että mäkin olen niin kuin ulkona kentältä sillä, että en ole jatkuvasti yhteydessä enkä tiedä, mitä siellä tapahtuu. Mutta aika useasti ihmiset, sit, kun ne myy toiminimellä seksiä, niin he käyttää jotain taiteilijaa tai hieroja tai jotain muuta, koska elämä vaan menee kauhean vaikeaksi, jos sä ilmoitat ammatiksi seksityöntekijä. Kyllä. Niin, sä kohautit muutama vuosi sitten, kun kirjoitit pamfletin tästä. Äiti varoitti, jossa käsittelit muun muassa seksityötä, naiskuvaa ja feminismiä. Sä oot huolissas feminismistä. Mitä se tarkoittaa? Joo, siis itse asiassa mä olin vuonna 2008 enemmän huolissani kuin nykyään. Nyt näyttää, että sieltä on tulossa kovaa vauhtia uusi feminismin polvi, joka niin kun on monista asioista pitkälti samaa mieltä kuin mä. Ja nyt siellä feminismin kentällä on semmoista uudenlaista pöhinää, mitä ei ollut vielä oikein näkyvissä 5 vuotta sitten. Et silloin kun toi kirja tuli, niin mä olin ihan marginaalissa ja nyt kuitenkin on jo samalla lailla ajattelevia useita kymmeniä feministiaktivisteja, että niin maailma muuttuu. Mutta siinä se perusongelma oli se, että jos puhutaan seksityöstä, niin Suomeen oltiin 2000-luvun alusta lähtien voimakkaasti ajamassa seksinoston kriminalisointia ja sen yhteydessä käytiin aika laajaa yhteiskunnallista keskustelua seksin myynnistä ja ostosta. Ja tärkeimmät keskustelijat oli feministejä, valkoisia keskiluokkaisia feministejä, jotka käytti aika vahvasti uhriuttavaa puhetapaa seksityöntekijöistä. Ja mä muistan, kun sitten valiokunnassa samaan aikaan mun kanssani haastateltiin tai kuultiin yhtä seksityöntekijää seksityöhön liittyvän lainsäädännön yhteydessä. Ja sitten Helsingin Sanomat paheksuu pääkirjoitussivullaan, että miten eduskunta kehtaa, että mihin tämä maailma on menossa, kun seksityöntekijää kuullaan häntä itseään koskevassa asiassa. Ja musta se niin kuin kertoo kauhean hyvin sitä. Ja samalla lailla nyt, kun oikeusministeriö teetti raportin seksinoston kriminalisoinnista tässä ihan tänä syksynä, niin raportin kirjoittajat kertoo lehdessä suurin piirtein niin, että no, ne oli sen sille diplomaattisesti muotoilu, mutta se perusmesitsi siellä oli, että he ei voinut haastatella tässä oikein seksityöntekijöitä, koska seksityöntekijöiden haastattelu on niin vaikeaa, kun ne ei niin kuin puhu suoraan. Et sen takia he haastatteli virkamiehiä ja kaikkihan tietää, että virkamiehet puhuu suoraan. Nehän on maailman suorapuheiset sakkia. Niin, todellakin pitäisi varmaan kertauksena ehkä katsojille muistuttaa, että seksinosto ei ole kiellettyä Suomessa, ellei sen tee tiedetysti
ihmiskaupan uhrilta. Tai parituksen. Näin? Tai parituksen uhrilta, jos näin voi sanoa. Ruotsissa sen sijaan seksin ostaminenkin on kiellettyä, eli siitä rangaistaan henkilöä, joka ostaa seksiä. Ja tällä hetkellä hän Anna-Maija Henriksson, oikeusministeri, mun ymmärtääkseni, ajaa samanlaista lakia myös Suomeen. Minkälaisia kokemuksia tästä laista on tutkijoiden mukaan saatu Ruotsissa? No siis ongelma on se, että meillä ei ole mitään kunnon tutkimusta mihinkä suuntaan. Mutta ne tutkimukset, mitä mä oon lukenut, jotka ei ole siis täysin vedenpitäviä, mutta niin antaa osviittaa kuitenkin, niin ne pääsääntöisesti viittaa siihen, että seksin oston kriminalisointi on lisännyt stigmaa seksityöntekijöitä kohtaan ja johtanut myös heidän ahdistelunsa ja heidän asemansa heikentymiseen. Jos seksityöntekijä joutuu pahoinpidellyksi tai raiskatuksi, niin on entistä suurempi kynnys hakea apua niin virallisen yhteiskunnan puolelta. Niin, siellä on varmastikin paljonkin sekä ruotsalaisia että ulkomaalaisia seksityöntekijöitä ihan samalla tavalla kuin täällä Suomessakin on. Varsin erilaisia lähtöpisteitä tähän työhön. Niin, totta kai, vaikka mä en tiedä, että Suomessa olisi niin paljon ruotsalaisia seksityöntekijöitä, mutta joka maalaisia melkein joka maasta löytyy. Kyllä. Hei, mennään tähän väliin kuuntelemaan, mitä sun kaimalla Osmo Kontulalla oli sulle kysyttävänään. No niin. Niin, haluaisin kysyä Annalta sitä, että mikä on sinun ymmärryksesi siitä, jos ajatellaan, että meidän yhteiskunnassa se, että jos kaksi aikuista ihmistä vapaaehtoisesti ja nauttien koskettelee toisensa paljasta ihoa, niin miksi niin monissa maissa ympäri maailman tätä pitää lainsäädännöllä säädellä ja rajoittaa? Mikä sen selittää? Näin siis tutkimusprofessori Osmo Kontula Doc Venturesin iltapäivän radiolähetyksessä 1:00, joka keskiviikko Yle Puheessa. Mitä vastaisit Osmolle? Osmolla oli vähän johdatteleva kysymys, ihan niin kuin hänellä olisi oma agenda siellä takana. terveisiä vaan Osmolle. Se, että minkä takia on kauhea tarve säädellä seksiä myös silloin, kun se tapahtuu vapaaehtoisissa aikuisten ihmisten välisissä suhteissa, niin se on kiinnostava ja vaikea kysymys. Mä itse ajattelen, että se liittyy, että seksi on vaarallista sen takia, että se ei pysy järjestyksessä. Sitä on vaikea, niin kuin, ensinnäkin sitä on vaikea kategorisoida, se on yhtä aikaa monessa paikkaa, se on yksilön ja yhteisön välillä ja biologian ja kulttuurin välillä ja niin poispäin, että se ei ole selkeästi niin kuin kategorisoitavissa, mutta sitten myös niin seksi asettuu ihmisen elämässä semmoiselle alueelle, joka ei toimi järjen kautta ja rationaliteettien kautta, vaan pikemminkin niin saa meistä esiin kaikkea järjetöntä ja hupsua. Ja se on yhteiskunnassa aina hirvittävän vaarallista. Sitä pitää kontrolloida. Samalla lailla musta ihana vertaus on uskontoihin. Et meillä kyllä sallitaan, että sä oot luterilainen tapauskovainen, mutta heti jos sä oot jossakin pienemmässä porukassa, niin leimataan hihuliksi ja niin kuin suljetaan ulos. Et uskonnollisuus on jees, kun sä teet sitä sillä lailla, kun se on normatiivisesti hyväksytty tässä yhteiskunnassa, mutta älä lähde kokeilemaan mitään sellaista, mikä niin kuin menee vaarallisille vesille, jossa on vähän liian syvää kokemista ja jossa saatetaan niin kuin kyseenalaistaa se järjestys, johon tämä homma täällä perustuu. Niin, sama homma on seksissä. Ja tietysti kun ajatellaan suomalaista yhteiskuntaa, suomalaista kulttuuria, niin meillä on luonnollisestikin nämä kyseiset sääntelyt on aika paljon kadonneet viimeisten vuosikymmenen aikana, mutta vasta viimeisten vuosikymmenen aikana. Tässä ei ole kovin pitkä aika, kun naiset eivät saaneet mennä yksin ravintolaan ja homoseksi oli laitonta, se oli rikollista ja niin edelleen. Tietysti tulee mieleen myös meidän omat reissut vaikkapa Afrikassa, jossa monissa Afrikan maissa homoseksuaalisuuteen suhtaudutaan äärimmäisen kuumottuneesti. Sitä pidetään vakavana yhteiskunnallisena uhkana. Muistan yhden bussimatkan Sambiassa, jossa paikallinen kansanradio oli päällä ja sinne sai soittaa sitten kuuntelijat ja avautua jostain yhteiskunnallisista ongelmista. Niin muistan, että sen 3 varttia putkeen tuli soittaja, missä ihmiset chatti homoja ja valitti siitä, miten homous on niin vakava ongelma.
tai vaikka Jamaikalla, missä kylätansseissa samat 3 varttia tulee homovastaista anthemia, sieltä soitellaan erittäin kuumottavia ihmisvihaisia biisejä. Jengi bailaa ja huutaa ja on todella tyytyväisiä siihen, että homot poltetaan. Mä en osta tätä tarinaa, että mitenkä se Suomessa on kerrottu mun elinikäni, että tässä nyt vähitellen vaan seksuaalisuus vapautuu ja ollaan menossa kohti niin kuin yhteiskuntaa, jossa ihmiset voi enemmän toteuttaa toisiaan vapaasti. Mä näen, että se on pikemminkin, että yhteiskunnassa on aina se kielletty seksi ja se sallittu seksi, mutta se, että mitkä katsotaan siihen sallitun kategoriaan, mitkä on kiellettyjä, niin ne vaihtelee. Et nyt homot on päässyt sinne niin kuin hyvisten joukkoon, mutta toisaalta sitten muita asioita lasketaan nyt niin kuin pahan puolelle. Ajatellaan vaikka, että joku sanoisi menevänsä rahan vuoksi naimisiin, joka vielä 100 vuotta sitten oli ihan jeesis, niin kuin hyvä idea. Ja nykyään, jos sä sanot niin, niin sähän oot pihalla mistä tahansa keskustelusta. Sosiaalinen stigma seuraa niin, välittömästi. Niin, se ei vaan ole niin kuin sopivaa eikä sallittua. Tai että, no naisen niin seksuaalinen nautinto. Se on meidän aikana selvästi nyt mennyt siihen suuntaan, että on huomattu, että tämmöinenkin on. 100 vuotta sitten niin se oli ihan uusi juttu, niin ainakin lukevassa ja kirjoittavassa keskiluokassa. Mutta sitten jos mennään keskiajalle, niin sieltä löytyy taas paljon lähteitä, jotka puhuu siitä, että se on ihan niin kuin itsestään selvää, että naiset nauttii seksistä ja naiset on himokkaita olentoja siinä kuin miehetkin ja jopa niin kuin vaaraksi miehille. Et se ei ole mikään lineaarinen kehitys. Niin kuin yhteen suuntaan, vaan että tässä veivataan näitä asioita koko ajan ja hiukan yhteiskunnan muut rakenteet määrittää sitten sitä, että mikä on milloinkin sallittu ja mikä kielletty. Niin, tuossa jos pysytään vielä hetki tässä tukahduttamisessa, niin tuolla Bangladesissa. Tässä on vähän semmoinen roolitus, että me niinku keskustellaan ja sä aina välillä keskeytät niin, kyllä joo. Mä vien hommaa eteenpäin. Ohjaaja puuttuu asioissa. Niin, mulle tuli mieleen se parturi, joka puhui siitä, että jos ei tätä korttelia olisi siellä, niin ne raiskaisi naisia ja panisi vuohia siellä. Esimerkiksi tuolla tuntui siltä, että tämmöiset bordellit oli täysin välttämättömiä kulttuurissa, jossa seksuaalisuus on aika vahvasti tukahdutettu. Niin, mä en ota siihen vuohiosastoon kantaa, mutta ei ole mitään näyttöä siitä. Siis aika paljonhan tätä argumenttia käytetään meillä pornon yhteydessä. Että jos porno kiellettäisiin tai häviäisi, niin sitten naisia raiskattaisiin koko ajan joka paikassa. Mutta tähän ei ole olemassa mitään niinku kestävää näyttöä, että tämmöinen yhteys olisi todella olemassa. Voihan yhtä lailla ajatella niinkin, että jos bordellit katoaisi tai jos maksullinen seksi katoaisi, niin sitten ehkä se vaatisi isoja tai johtaisi isoihin muutoksiin seksuaalimoraalissa ja niin kuin johtaisi siihen, että naisten niin kuin jakaminen seksuaalimoraalin perusteella eri sosiaaliluokkiin niin ei enää olisi mahdollista. Niin, seksuaalimoraali on yksi keino alistaa ja käyttää valtaa. Sä puhuit äsken kielletyistä seksin alueista. Meillähän on myös kokemusta tunna sellaisista alueista. Ollaan niilläkin käyty vierailemassa Madventuresin reissuilla. Pitäisikö käydä luupittelemassa pätkää? Jo tähän väliin vai? Niin, kävi mielessä. Niin. No, voidaan me tietenkin jo tähän väliin. Mä olisin hieman puhunut ehkä vielä tästä. Annetaan ohjaajan mielen. Mä olin jo hötkyilemässä. Älä hötkyile. Minä vien hommaa eteenpäin. Tämä hyvä. Niin, tultiin tuohon, sä sivusit nopeasti nettipornoa ja nyt kun puhuttiin tuommoisesta tukahdutetusta kulttuurista, niin jotenkin ehkä tälle ajalle ominaista, ehkä me tämä aika muistetaan siitä, että tämä on tämmöinen yliseksuaalisoitumisen aika. Oliko se 12% netin sisällöstä, eli 26 miljoonaa sivustoa pitää sisällään pornoa. Se on aika paljon. Ja aika iso osa ladatusta, netistä ladatusta sisällöstä, yli 30% muistaakseni oli pornoa.
mä en pidä tästä yliseksuaali... Mä nyt en osta mitään näitä juttuja. Mä en myöskään pidä tästä myytistä, että me eletään jotenkin erityisen yliseksuaalisoituneessa ajassa tällä hetkellä. Ajatelkaapa, kuulkaa, millaisissa oloissa ihmiset eli ennen, kun niitä asui niin kuin 10 samassa pienessä pirtissä ja lapset oli pakko tehdä siinä toisten nenän alla suurin piirtein. Et seksi oli ihan eri lailla läsnä kuin mitä se on meidän aikanamme mahdollista, kun lapsillakin on omat huoneet. Ja jos katsoo vanhaa folklorea, niin sieltä löytyy niin rasvasia juttuja, että mä en voi toistaa niitä täällä nyt. Siis ihan jotain niin kuin eri tason juttuja kuin mainstream porno. Eläimiin sekaantumista, niin taruolentoihin sekaantumista, mitä tahansa. Et se ajatus, että seksiä olisi nyt jotenkin meidän kulttuurissa enemmän ja näköpiirissä enemmän, ja se olisi jotenkin enemmän esillä. Tai viktoriina-aaninen aika, jossa niin kuin kaikki instituutiot kouluista lähtien perustui siihen, että ei vahdattiin, että ei vaan seksiä olisi missään. Ja päädyttiin siihen, että ei mistään muusta puhuttu eikä mitään muuta ajateltukaan kuin seksiä. Näinpä. Niin se ei ole mitenkään niin yksiselitteistä. Ehkä se ihmisten kuitenkin varsin yleinen ajatus johtuu siitä, että seksuaalinen kuvasto ja seksuaalinen viestintä on tämmöisen kaupallisen viestinnän peruskauraa ja meidän ympärillä jatkuvasti. Eli seksi niin on kaupallistunut. Onko se totta vai onko se vaan muuttanut muotoa? Siis ylipäätään meidän maailma on visualisoitunut tosi paljon. Et koko mediamaailma, joka vielä oli pääasiassa sanaa 100 vuotta sitten, niin on nyt kuvaa. Ja kuvahan on aina vahvasti seksiä myös. Tai siis ei nyt aina, mutta että se toimii niin kuin helpommin ja paremmin ja nopeammin kuvassa. Mutta tämä kaupallistuminen, sekin on vähän hankala, kun nyt siis nimenomaan pornon alueella on tapahtunut semmoinen vallankumouksellinen ilmiö, että ensimmäistä kertaa ehkä ihmiskunnan historiassa niin tavalliset ihmiset niin kuin tavallisella toiminnallaan on pystynyt pistämään, jos ei nyt polvilleen iso kapitalistista teollisuushaaraa, niin ainakin suuriin vaikeuksiin. Nimittäin amatööriporno tunkee niin kovaa niin netin kautta maailmalle, että se on johtanut siihen, että monet isot pornoyritykset on kaatunut, ja ne, jotka on jäänyt jäljelle, on joutunut miettimään isosti strategioitaan uusiksi. Kyllä. Tämä on minusta vasemmistolaisena tosi kiinnostavaa, että et kun kysymys ei ole mistään niinku pienestä niinku talouden haarasta. Eri tilastoissa kolmanneksi tai toisiksi suurin niinku kaupan alue. Ja niinku se ihan vaan sillä, että ihmiset tykkää kuvata sitä, kun he keskenään pitää kivaa, niin sillä yhtäkkiä on näin vallankumouksellisia seurauksia. Hei, tähän väliin nyt voisi mennä Japaniin katsomaan meidän klippimme. Niin, me voitaisiin seuraavaksi mennä todella fantasioihin ja fetisseihin. Osmo Kontula on kirjoittanut teoksessaan Mielen seksuaalisuus seuraavasti. Fantasiat kuuluvat mielen näppärimpiin aseisiin taistelussa tunteiden elvyttämisen ja hankalien asioiden sovittelun puolesta. Luomme fantasioita kumoamalla ahdistusta ja kipua sekä korvaamaan nautintoa kohdatessamme konflikteja. Ja alustetaan tämä meidän pieni fetissijakso tässä Japanin klipillä. Mä pyöräytän sen täältä koneelta. Nyt ollaan tässä Tokiossa ja Love Hotellissa, eli rakkaushotellissa. Okay, I got a room for us, but it's a love hotel. Not possible. I'm not coming to love hotel with you. Not after last night. These tiny burrows of pleasure are mainly used by couples seeking a little privacy at an hourly rate. But, as you can see, there are some peculiar amenities in this one. Love hotels are often connected with a certain fetish, which are plentiful in Japan. The crushing fetish is not the only one of the myriad Nipponese interests, which include holding the pee, body modification, also known as mutant love.
and the rarefied version of shoe fetishism, where the female foot on a gas pedal is the object of worship. Just to give you some examples of the versatility. This splendid piece of garment is zentai, a popular part of spandex fetishism. Seems like the Japanese have taken the fetishes and the hidden urges into zen-like extremism and into completely another level. But like the wise men say, you should try everything once except folk dancing and incest. So we decided to break away the false chains of morality and throw ourselves into the playful world of hentai. Madventures recommends. Siinä siis kokemuksiamme Japanista, hentain eli fetissien maailmasta. Oli aika mielenkiintoista meininki. Itse asiassa tekisikin nyt mieli jo vetästä toi zentai-puku päälle. Vai toi kaasunaamari sittenkin? Niin, ehkä molemmat. Mä ton zentai-puvun käytön jälkeen mä ymmärrän, jos miksi Suomessa... Jos te joskus jäätte työttömiksi, mä haluan olla paikalla, kun te miette työkkäriin selittää, että mikä on teidän duuni. Millaista on kokemusta? Another day at the office. Joo, siis mä oon monta kertaa kelannut sen jälkeen, että ei ole mikään ihme, että Suomesta tullut niin monta menestyvää mäkihyppää, nimittäin erittäin hyvä fiilis on tuommoisissa kireissä vaatteissa. Minkälaisia keloja herättää fetissit? Tuossa nähtiin aika monta sellaista, just niistä mistä puhuit, kielletyllä alueella oltiin vahvasti, mutta mua ainakin ihmetytti se itseäni, että kun pääsi paikalle siis sadomaso-hommiin, meitä sidottiin, mäkin roikuin katokoukuista ja ruoskaa tuli ja mä en nyt ehkä erityisesti siitä kiihottunut, mutta se oli musta hauskaa. Siinä oli leikillinen ilmapiiri ja tää on semmoinen, mitä varmaan aika harva tulee ajatelleeksi. Mun kokemukset siellä oli hyvin vahvasti semmoisia positiivisia, että ne oli leikkiä. Hmm. Ne oli roolileikkiä ja niihin suhtauduttiin varsin niin kuin, ei mitenkään ryppyotsaisesti. Niin. En mulla tule mitään kysymystä järkevää mieleen. Mä vaan halusin avautua tästä kokemuksesta. Niin, missä menee sun raja hyväksyttävään seksiin? No, silloin kun kysymys on täysi-ikäisistä ihmisistä, niin se on aika helppo, mutta sitten tulee tietysti nuorten oikeus seksiin ja seksuaalisen toimijuuteen, joka on paljon vaikeampi kysymys ja käsittää paljon enemmän sitä, että mitenkä suojellaan se, että kukaan ei tule vahingoittaneeksi ympäristöään ja mahdollisesti itseään. Mutta näistä fetisseistä ei, mä en mene iltaisin nukkumaan pohtimalla fetissien filosofiaa, mut yksi asia, minkä mä haluaisin sanoa ja mikä musta on tärkeä aina siinä keskustelussa on se, että fetissit ei ole mitään niin kuin pienen marginaalin puuhastelua, vaan että itse asiassa suurin osa ihmisistä on jossakin suhteessa fetisistejä. Että aika yleinen, miehillä aika yleinen fetissi on rintojen palvonta tai johonkin muuhun niin kuin ruumiin osaan keskittyvä poikkeuksellisen voimakas kiinnostus. Et nämä on ikään kuin samaa jatkumoa, jonka toisessa päässä on sitten hyvin omituiset melonin survomiset ja mitä tuolta nyt te onnistuitte. Eikö se kenkäkaasupolkimella, että se niin kuin yhdistää Joo. autojen erotisoinnin niin naisen jalan erotisointiin jotenkin niin hyvin spesifi. Siinä ollaan oikein miesten maailmassa. Siinä on tiksipetteri jortikka poundiksessa, kun on nopeat autot ja viehättävät jalat. Niin, fetissit ja fantasiat voi toimia hyvinkin terapeuttisina tapoina käsitellä tunteita tietenkin tiedostamatta. Näin täällä pointataan. Miksi niitä sitten halutaan tukahduttaa niin voimakkaasti? Miksi fetissä ja tämmöisiä fantasiointia, miksi sitä pidetään perverssinä ja hirveänä asiana ja ainoana oikeana juttuna vaikka sitten lähetyssaarnaa ja asentoa? Niin, tuntuuko susta nykyään vielä, että meidän kulttuurissa ajateltaisiin, että lähetyssaarna on ainoa oikea? Ei, sähän sanoit, että niin. Se muuttuu koko ajan. Niin. Mutta musta meillä on aika paljon kuitenkin niin kuin tilaa erilaisille virityksille, että et,
että tässä suhteessa ei eletä huonoimpia mahdollisia aikoja tällä hetkellä. Mutta tämä palautuu mun mielestäni siihen samaan seksin niin kuin vaarallisuuteen ja siihen, että on aina hirveän paljon helpompi tuomita sellainen, mikä ei kuulu omaan elämänpiiriin ja jota ei niin kuin ymmärrä tai johonka ei ole päässyt sisälle, joka näyttäytyy niin kuin vaarallisena ja pelottavana, kuin sitten semmoinen, että jos on käynyt itse joskus sidottuna piiskattavana, niin on paljon helpompi suhtautua siihen jotenkin ymmärtäväisesti tai normaalisti. Kyllä, suosittelen kaikille Shibari, japanilainen rope bondage, mielenkiintoinen kokemus. Niin, meillä on ohjelma-aikaa 5 minuuttia jäljellä. Viikon aktivismin tulokset olisi nyt erittäin hauskaa nähdä, sekä Gallup-tulokset. Näkyyköhän niitä tuolla ruudulla? Gallup-tuloksen mukaan 85% sanoo, että seksiä saa ostaa. Eipä juuri muuttunut alkupisteestä. Yllättikö tämä, Anna Kontula? No, ehkä se, että toi oli kuitenkin aika hevi toi elokuva, niin sen aikaan kuitenkin seksin ostoon myönteisesti suhtautuvien määrä nousi 5%. Niin, aika mielenkiintoista. Jos vielä tuohon elokuvan maailmassa käväsis, niin se, kun puhuit tästä, että kun on nähnyt jotain muuta tai kokenut itse, saanut jonkinlaista tarttumapintaa toiseuteen, aika moni varmaan reagoi nähdessään tuon leffan. Aika luonnollinen reaktio on se, että voi helvetti, miten tuolla on perseestä asiat. Niin kuin ne tietysti monella tapaa on. Mutta onko tämä liian helppo tapa irrottautua siitä ongelmasta, että se johtuu nyt vaan siitä, että siellä on hoidettu hommat huonosti. Ikään kuin tämä ongelma, mikä meidän silmille tuolta lävähti. Niin, no kyllä mä toivon, että ihmiset, jos ihmisiin niin kuin vaikuttaa tämmöinen, ottavat yhteyttä sellaisiin tahoihin, jotka aktiivisesti toimii köyhyyden poistamiseksi naisten niin globaalin aseman parantamiseksi, koska niissä tästä loppupeleissä on kysymys. Juuri näin. Niin. Meillä oli viikon aktivismi myös oli lihan hinta. Eli niin, miltä se näyttää tällä hetkellä? Meillä rupeaa ohjelma-aika loppumaan. worldsexprice.com, siellä Doc Venturesin sivuiltakin pääsee kyseisen linkillä määrittelemään oman hinnan, millä antaisit, millä myisit seksiä. Ja se oli, siellä on, nyt se nyt näkyy tulee siellä. Tulosta aiheesta. Average, mä en näe. Tämä on niin tyypillinen. Okay, tyypillinen taloussivu, siitä ei saa mitään tolkkua. 25 000 osallistujaa oli tässä ohjelmamme aluksi. Naisten hinta silloin oli 28 000 euroa, miesten hinta 17 000 euroa. Tässä vaiheessa sun pitää lähteä lukemaan Iltasatua. Näin on. Anna, kiitos oikein paljon. Erittäin hyviä pointteja, mielenkiintoisia keskusteluja aika hooseesta aiheesta. Sulla on todella paljon tietoa. Kiitos, että jaoit sen meille. Nyt seuraavaksi tulee siis meidän perinteiset pikakysymykset. Tässä on huvittavaa se, että sä oot oikeasti kansanedustaja, eikä vain leikis sellaista. Sulla on mahdollisuus vastata 3 hyvin tutulla tavalla. Jaa, ei tai tyhjää. Nyt et voi olla poissa. Seuraavat kysymykset, muuten hyvät katsojat, on kaikki valittu puolueiden nuorisojärjestöjen periaateohjelmista, joten voitte arvailla itse, mitä ne ovat. Mutta minä kiitän tässä vaiheessa keskustelusta ja lähden lukemaan Iltasatua. Moi. Pitäisikö seksin ostaminen kieltää lailla? Jaa, ei pois. Ei. Pitäisikö avioliittolakia muuttaa niin, että naimisiin menevien sukupuolella tai lukumäärällä ei olisi rajoituksia? Kyllä. Pitäisikö seksuaalirikosten rangaistuksia koventaa lainsäädännössä? Ei, mutta käytännössä kyllä. Pitäisikö kaikki uskonnollisista syistä tehdyt ympärileikkaukset kieltää laissa? Tyhjä. Pitäisikö valtion tarjota kaikille kansalaisille kondoomit ja muut ehkäisyvälineet maksutta? Kyllä. Kiitos. Hyvät katsojat, kiitos kun olette jaksaneet seurata kanssamme näinkin myöhään. Seuraavaksi meillä on tapana ollut yleensä aina sytyttää jonkinlainen kynttilä Iltasadun ajaksi. Ja tällä kertaa sytytämme seksuaalisen vapautumisen symbolina rintaliivit. Nyt kuitenkin tällä kertaa kaikkien ihmisten seksuaalisen vapautumisen puolesta. Katsotaan, palaako studio. Emme ota riskejä.
Iltasatuna emme lue, vaikka sosiaalisessa mediassa niin on toivottu, vanhoja jalluja, vaan vieläkin vanhempaa materiaalia. Nyt 1600 vuotta sitten kirjoitettu intialaista kamasutraa, jota voisi vapaasti kääntää ajatelmiksi nautinnosta. Tämä on kenties ensimmäinen kerta, kun ihmiskunnassa on pyritty tekemään jonkinlainen yritys miehen ja naisen välisen suhteen hahmottamiseksi. 1600 vuotta sitten, ajatelkaa. Vatsiajana sanoo, että jokaisen naisen tulisi kokea orgasmin riemu. Jokaisen miehen tulisi oppia rakkauden taidot, suudelmat, hyväilyt, asanat, hammas- ja kynsileikit ja asettaa rakastettunsa nautinto omansa edelle. Koska rakastavaiset eivät koskaan täysin vastaa toisiaan kooltaan, temperamentiltaan ja taidoiltaan, ei rakastelua varten voi koskaan olla mitään sääntöjä. Vain kokemus voi osoittaa, mitkä menetelmät tyydyttävät mitäkin rakastavaisia. Viisas tietää senkin, että fyysinen nautinto ei ole rakastelemisen ainoa päämäärä. Se voi musiikin tavoin herättää tunteet, nopeuttaa aistimukset, hälventää ajatukset rytmiksi, kunnes on ainoastaan rytmi. Se jatkaa virtaamistaan sydänten lyödessä nopeammin, jäsenten väristessä rummutuksen tahtiin, joka kiihtyy kiihtymistään, kunnes soitto päättyy pitkään hiljaisuuden säveleen. Doc Ventures kiittää ja jatkaa ensi viikolla. Hyvää yötä. Kosketelkaa toisianne.